Kylämies koskaan ärsytä Audimiestä. Ja tämä oli siis lupaamani kosto, ei mitään huonoa ajamista. Nyt alan kerta kaikkiaan saada tarpeekseni teistä. Rikoitte bonsai-puun, jota olen vuosikausia vaalinut. Missä Audimiehet ratsastaa, ei bonsaita voi kasvattaa. Jännä ilmaisu. Viititkö hei vähän tuupata? Kärsivällisyyteni on loppu. Ensin vei rusinat pullasta ja sitten tappaa bonsai-puuni. Nyt tämä seinäni, lempiseinäni. Miksi sinä riehut koko ajan? Totta. Pyydän anteeksi ja korvaan kaiken. On vaan niin tylsää. Tai että, elämä vaan ei ole yhtään jännää. Ai ei jännää vai? Nyt meni jukupliuta liian pitkälle. Älä jumalauta,